Oikein hyvää iltapäivää. Tervetuloa kokemustiedon hyödyntäminen Rikosseuraamuslaitoksessa verkkoauttamisen pilotit webinaariin. Mun nimi on Karoliina Nikula. Työskentelen Laurea-ammattikorkeakoulussa sosiaali- ja terveysalan yliopettajana ja tässä kontekstissa olen nyt tämän kokemusasiantuntijat verkossa hankkeen projektipäällikkönä paikalla. Ja täällä on meidän hankkeesta myöskin muita ihmisiä paikalla, joita pääsette tänään kuulemaan. Me on valittu tämän meidän hankkeen niin sanotuksi päätöswebinaarin aiheeksi tämä kokemustiedon hyödyntäminen Rikosseuraamuslaitoksessa ja erityisesti esitellä näitä meidän verkkoauttamisen pilotteja. Haluttiin valita tällainen kärki sen sijaan, että oltaisiin esitelty koko hankkeen tuloksia tai tuotoksia viimeisen 2 vuoden ajalta. Niihin voitte toivottavasti tutustua verkkosivujen kautta. Hanke on tuottanut tosi paljon materiaalia, podcasteja, joista kuulette enemmän tänään, dokumentin ja artikkeleita. Mutta nimenomaisesti on haluttu näihin verkkoauttamisen pilotteihin pureutua tässä meidän päätöswebinaarissa. Vertaistuen hyödyt on tunnistettu jo aika laaja-alaisesti sote-alalla ja kokemusasiantuntijuus, kokemustietokin on saamassa jalansijaa sote-aloilla. Esimerkkinä voi sanoa, että vaikkapa näissä Risen sidosryhmäyhteistyön linjauksissa on kokemusasiantuntijuus mainittu ja STM:n potilasturvallisuuden ja asiakasturvallisuuden tämmöisessä strategiadokumentissa on myöskin kokemusasiantuntijuus vahvasti mainittu ja vaikkapa sairaanhoitopiirien strategioista löytyy myöskin. Toistaiseksi voisi kuitenkin sanoa sillä tavalla, että Risellä ehkä nämä erilaiset käytänteet kokemustiedon, kokemusasiantuntijuuden hyödyntämiseen on toistaiseksi aika hajanaisia ja ehkä enimmäkseen erilaisten hankkeiden tai sitten järjestöjen varassa. Ja tänään haluttaisiin näiden alustusten jälkeen ja välissäkin ehkä niin keskustella siitä, että miten kokemusasiantuntijuutta, kokemustietoa voisi ehkä systemaattisemmin ja järjestelmällisemmin myöskin Rikosseuraamuslaitoksessa päästä hyödyntämään. Hankkeesta ihan muutama sana. Tämä on tosiaan 2 vuoden hanke, joka tällä viikolla päättyy. Tätä on rahoittanut EU, Euroopan sosiaalirahasto ja erityisesti tästä COVID-19-pandemian johdosta toteuttamia toimia. Tämä rahoitus on suunnattu. Hankkeen tavoitteena on ollut vahvistaa kohderyhmän, mitä kohderyhmällä ikinä tarkoitetaankaan. Meidän hankkeessa kohderyhmä on erityisesti pyritty mieltämään itse toimijaksi, eli mitä me on tehty, niin siinä kokemusasiantuntijuuden oma ääni on pyritty saamaan kuuluviin niin artikkeleissa tai podcasteissa tai dokumenteissa tai koulutuksissa. Mutta tavoitteena on ollut vahvistaa siis digitaalisia taitoja tällä niin sanotulla kohderyhmällä, lisätä työllistymisen ja kouluttautumisen mahdollisuuksia ja sitten kolmanneksi kehittää ja parantaa matalan kynnyksen verkkoauttamisen muotoja, joista tänään pääsette sitten kuulemaan. Ohjelmassa meillä on tässä tosiaan ensin näiden podcastien ja työkirjapilottien esittelyä. Johanna Kurki-hankkeesta esittelee teille ensin tätä Elämänpolkuja kokemusäänellä podcastia ja sitten Janne Kumpula Jaden kanssa tehtyä Minun elämäni työkirjaa avaa. Ja sitten toisena kokonaisuutena tämä vankiloiden verkkoauttamisen pilotit. Maaret Nieminen ja sitten Tommi Tamminen Tommi meidän hankkeesta. Ja Maaret Käyrättäni kertoo tästä kokemusasiantuntijan yksilötapaamisista ja sitten Tuula ja Tommi meidän hankkeesta kertoo tulo-osaston ryhmätapaamisista. Ja sitten loppuu yhteenvetoa ja pohdintaa tulevaisuuden mahdollisuuksista. Sitten me mennään eteenpäin. Johanna, ole hyvä. Kiitos. Hei vaan kaikille ja tervetuloa minunkin puolesta meidän webinaariin. Mä haluan tänään kertoa teille meidän Elämänpolkuja kokemusäänellä podcast-sarjasta. Me hankkeessa haluttiin kokeilla podcastien tuottamista, koska oltiin kuultu, että vankiloissa esimerkiksi on erityisen suosittuja tällaiset oma-elämänkerralliset kirjat. Ja mietittiin myös, että podcastit on julkisestikin yleisesti hyvin suosittuja, mutta nämä voi olla myös tosi tämmöinen kestävä ja taloudellinen keino tarjota vertaistukea tai herätellä
sitten ihmisen ajatuksia muutoksen mahdollisuudesta. Meidän tässä sarjassa esiintyy 3 rikos- ja päihdetaustaista kokemusasiantuntijaksi kouluttautunutta naishenkilöä, jotka on sitten jakanut tämän elämän tarinansa 3 merkittävimmän käännekohdan kautta. Mä oon itse siinä toimin haastattelijan roolissa ja eilen aloin pohtimaan myös sitä vielä uudestaan, että mistä syystä mä olin siinä haastattelemassa, että näähän olisi voinut toteuttaa myös ilman varsinaista haastattelijaa, että ihmiset kertoisivat itse sitä tarinaansa. Valittiin ehkä rahoittajan ja hankkeen syistä sitten sillä tavalla, että siinä näkyy sitten hanketyöntekijän roolia myöskin ja näin ollen sitten voidaan niin kuin virallisena hankejulkaisuna julkaista. Mutta jälkikäteen, kun olen itsekin kuunnellut niitä uusiksi ja kuullut palautteita, niin on se ollut ehkä ihan hyvä myös siinä olla semmoinen niin kuin tarinan eteenpäin kuljettajana ja näissä äänitystilanteissakin, niin osa niistä kysymyksistä on ihan semmoisia aitoja, mitä mä niin kuin siinä keskustellessa aloin pohtimaan ja esitin spontaanisti. Ja näin voisi käydä myös sille kuuntelijallekin, että haluaa esittää jotain lisäkysymyksiä. Tehdessä myös mietittiin, että minkälainen tämä aikaraami olisi. Ja me haluttiin tehdä jaksoista semmoisia noin puolituntisia. Et siinä kerkee kertomaan aika syvällisesti, mutta ei se aika menisi kuitenkaan liian pitkäksi, että ihminen ehkä alkaa kyllästymään. Ja myöskin sitten jaksoissa pyrittiin tasapainottamaan sitä menneisyyden tarkastelua ja itse muutosta. Ja jokaisen jakson loppuun myös pieni pala semmoista tulevaisuuden unelmia ja toiveita ja ajatuksia. Jaksot haluttiin tuottaa sillä lailla, että ne kuulostaa aika anonyymeiltä, mutta kuitenkin, että ne herättäisi sellaista niin kuin, samaistumista. Eli sinne on sisällytetty jonkun verran yksityiskohtia näiden henkilöiden elämästä, jotta se on niin kuin samaistuttavaa ja uskottavaa, mutta samalla myös häivytettiin jotain tiettyjä yksityiskohtia, paikkakuntien nimiä toisinaan tai muita semmoisia seikkoja, mitkä saattaisi sitten paljastaa näiden henkilöiden henkilöllisyyden. Ja sillä tavalla niin haluttiin myöskin varmistaa, että nämä kestää aikaa ja kokemusasiantuntijoilla on semmoinen turvallinen olo, koska osalla saattaa olla perhettä tai tietenkään tulevaisuudestakaan ei tiedä. Että ei sitten tule semmoinen kiusallinen olo jälkikäteen, että ei, mä en halukaan antaa mun nimeä, kasvoja tai ääniä tämmöiseen asiaan. Ääntä ei kuitenkaan haluttu lähteä muuttamaan, jos oikein anonyymiksi oltaisiin haluttu heittää, että ääntä ei tunnistaisi, koska sitten siinä on riski se, että se samaistettavuus voisi kärsiä. Ja nämä jaksot on kuultavissa, tuosta voi QR-koodin kautta käydä kuuntelemassa ja laitan linkin myös tänne keskustelualueelle. Ja sarjassa on tosiaan nyt kaiken kaikkiaan 3 jaksoa, mutta 2 jaksoa näistä käytettiin sitten tuossa Jannen seuraavaksi esittelemässä Minun elämäni työkirjassa. Kurkataan pikkusen, minkälaisia nämä elämäntarinat oli. Meillä on jakso 1 Iitun tarina. Ja mä poimin semmoisia pääpiirteitä, mitä siitä niin kuin jäi mieleen. Eli Iitu eli lapsuutensa ikään kuin 2 maailman lapsena. Eli hänellä oli semmoista niin sanottua tavallista perhe-elämää toisen vanhemman puolelta, mihin pystyi samaistumaan. Mutta sitten hän näki hyvin nuoresta iästä lähtien myös sitten semmoista rikollista käyttäytymistä. Ja hän on 18-vuotiaana ensimmäisen kerran päätynyt vankilaan. Sen jälkeen ollut päihteiden käyttöä ja huumausaineiden myyntiä, josta on sitten tullut myöskin tuomioita. Hän käsittelee jonkun verran myös omaa vanhemmuuttaan ja heidän lastensuojelun asiakkuuttaan, päihdekuntoutuksien kokemuksia, vertaistuen merkitystä. Ja tietysti sitten lopussa vielä, että minkälaista se elämä on nyt ja minkälaisia ne haaveet ja unelmat on.
Toinen tarina on Julian elämäntarina, joka on sitten Julian pikkuisen nuorempi, alle 30-vuotias. Ja siellä on myöskin ollut perheessä sitten rikollista käyttäytymistä nähtävissä jo varhaisessa vaiheessa. Sitten siellä oli muita merkittäviä sellaisia, jotka on ehkä saattanut laukaista sitä omaa käytöstä. Oli vanhempien ero, kaveripiirin muutokset, koulukiusaamista, kaveripiirin vaikutusta. Ja siellä oli myös sitten hänellä, Julialla itsellään lastensuojeluasiakkuus. Hän kertoo jonkun verran näistä laitoskokemuksistaan ja on myös ollut perhekodissa. Ja hän sai sitten jossain kohtaa tuomion huumeiden myymisestä. Hänellä oli yli 20 raitistumisyritystä. Ja lopulta hän sitten irrottautui muun muassa korvaushoidon ja vertaistukiryhmien avulla. Ja tässäkin elämäntarinassa on lopuksi myös Julian omia ajatuksia tulevaisuudesta. Mä ajattelen itse, että on mahtavaa kuulla henkilön itse kertomana esimerkiksi tämmöinen, että niitä raitistumisyrityksiä on tosi monia. Ja sitten he avaa sitä, että miksi se ei ole ehkä sillä kertaa onnistunut, tai että mitä niistä jokaisesta retkahduksesta mahdollisesti jäi käteen. Mä toivoisin, että nämä olisi sellaisia asioita, mitkä vois helpottaa sitten niitä ihmisiä, jotka saattaa kuunnella näitä podcasteja itsehoidon tukena. Mutta näitä podcasteja tosiaan pilotoitiin sitten Minun elämäni työkirjan yhteydessä, ja Janne meille siitä seuraavaksi kertoo. No niin, hyvää päivää kaikille. Minä olen Janne Kumpula, 3. vuoden rikosseuraamusalan sosionomiopiskelija Laurea ammattikorkeakoulusta. Omasta ja opinnäytetyöparin Jade ja Juutin puolesta haluan kiittää siitä, että meillä on mahdollisuus päästä kertomaan opinnäytetyönä toteutusta työkirjasta, joka on rakennettu 2 edellä kuulun elämäntarina podcastin pohjalta. Jade on valitettavasti tänään estynyt pääsemään paikan päälle, mutta me ollaan Jaden kanssa suunniteltu yhteistyössä tätä meidän osuutta. Pilottikokeilu toteutettiin yhteistyössä Kuopion vankilan kanssa kesäkuussa 2023. Alun perin pilottikokeiluun oli lupautunut 4 naisvankia, mutta 1 naisista vapautui yllättäen, joten lopulta pilottikokeiluun pääsi osallistumaan 3 naista. Kuopion vankilan erityisohjaaja oli koko tämän pilottikokeilun ajan mukana. Ja meidän tietojen mukaan podcasteja ei ole hyödynnetty aiemmin vankilakuntoutuksessa, joten siinä mielessä kyse on täysin uudenlaisesta menetelmästä. Innostusta tähän aiheeseen lisäsi myös se, että äänikirjat ovat olleet suosittuja vankien keskuudessa ainakin tuolla Kuopion vankilassa. Sitten pilottikokeilun jälkeen niin vangeille jaettiin erillinen palautekysely, josta muutama esimerkki kuvaa tuolla myöhemmissä dioissa. Ja tämän lisäksi sitten ohjaajalle tehtiin oma palautekysely, jossa kysyttiin muun muassa, miten laajoja vastauksia vangit sai työkirjaan, ja lisäksi kysyttiin työkirjan käytettävyydestä vankiloissa. Siirrytään seuraavaan, eli työkirjan sisältöön. Työkirja on jaettu 2 osioon, ja sen ensimmäinen osio pohjautuu elämänkaaripsykologiaan, ja se ohjaa pohtimaan elämää merkittävimpien käännekohtien kautta. Tähän sisältyy menneisyyden jäsentelyä ja syy-seuraussuhteiden oivaltamista. Elämänkaaripsykologiaa hyödynnetään työkirjan sisällössä ihan varhaisen lapsuuden kokemuksista nykyiseen elämäntilanteeseen saakka. Ja ensimmäisen podcast-jakson kuunneltuaan pääsee sitten työkirjassa muistelemaan sitä omaa kasvuympäristöä varhaislapsuudesta nuoruuteen ja nuoruudesta aikuisuuteen ja siitä sitten nykyhetkeen. Sitten nämä podcast-jaksot pitää sisällään elämäntarinoita
Ja narratiivisuudessa tarinoiden kautta voidaan käsitellä ja jäsentää omaa elämää. Näissä podcasteissa esiintyvät kokemusasiantuntijat viestii sillä elämäntarinalla ja omalla kerronnallaan, ja vangit sitten muodostaa oman kuvan heidän tarinoistaan peilatessaan niitä omaan elämäänsä. Sitten naiserityisyys nousee esille elämäntarina podcastien kautta, jossa äänessä ovat rikos- ja päihdetaustaiset naiset, ja myöskin sen kautta, että pilottikokeilu järjestettiin naisvangeille. Naiset on selvä vähemmistö Suomen vankiloissa, ja vankiloiden kuntouttavat toimenpiteet on pääosin suunnattu miespuolisille vangeille, niin tämänkin vuoksi sitten pilottikokeilu päätettiin toteuttaa ja työkirja suunnitella naisvangeille. Naisvankien kanssa työskennellessä tulee huomioida naisten taustat, jotka saattaa olla hyvinkin traumaattisia, ja traumatausta saattaa estää myös asioiden käsittelyä ja työstämistä. Tämän vuoksi työkirjan kysymykset on pyritty pitämään mahdollisimman yksinkertaisina, ja ne ei myöskään mene liian yksityiskohtiin. Työkirja sisältää myös naiserityisyyteen viittaavia kysymyksiä. Tämä naiserityisyys ja traumatausta saattoi näkyä meillä myös tuossa pilottikokeilun aikana, kun yksi osallistujista ei saanut täytettyä sitä työkirjaa laisinkaan. Että hän kuunteli ensimmäistä podcast-jaksoa ja pyöritteli sitä työkirjaa käsissään. Ja erityisohjaajan mukaan tämä nainen vaikutti erittäin ahdistuneelta ja lopulta pyysi päästä takaisin selliin. Hänen osaltaan pilottikokeilu keskeytettiin. Sitten työkirjan toinen osio käsittelee sitä voimaantumista, muutosajattelua. Podcastien elämäntarinoita kuuntelemalla on tarkoitus saada henkilö vertaamaan omaa elämää näihin kokemusasiantuntijoiden tarinoihin ja löytää sieltä myös yhtymäkohtia. Täyttäessään sitä työkirjaa, niin vanki saattaa löytää jostakin elämänkulun käänteestä merkityksen omaan elämään. Mutta ihannetilannehan on se, että se vanki kokisi voimaantumisen tunteita, kun se kuuntelee näitä elämäntarina-podcasteja, ja sitten se voi työkirjaan avata omia ajatuksia ja tuntemuksia, joka puolestaan saattaa synnyttää muutosajattelua. Sitten tähän muutosajatteluun liittyen, niin siinä sovelletaan transteoreettista käyttäytymismuutosmallia, jolla voidaan kuvata riippuvuuden voittamista. Transteoreettisessa mallissa on useita vaiheita, ja näistä vaiheista niin työkirjassa on muun muassa harkintavaihe ja valmistautumisvaihe. Et siinä harkintavaiheessa henkilö tunnistaa sen huolen ja muutostarpeen ja harkitsee myös muutoksen mahdollisuutta, mutta on vielä kuitenkin sen muutoksen suhteen epävarma. Ja sitten tämän transteoreettisen muutosvaiheen mallissa niin ohjataan pohtimaan päihteiden käytön haittoja ja hyötyjä ja tulevaisuuden haaveita. Kysymykset sisältää myös elämäntarina-podcasteissa nostettuja esimerkkejä. Sitten tässä on työkirjasta muutamia esimerkkikuvia. Vasemmalla työkirjan sisällysluettelo, jossa näkyy nämä kaksi osa-aluetta. Ensimmäisessä osiossa hyödynnetään Julian tarinaa ja toisessa Iitun tarinaa. Oikealla puolella sitten esimerkki tehtävästä, eli siinä on kysymys nuoruuden käännekohdista. Ensin lyhyt teoriaosuus ja tämän jälkeen viittaus siihen podcastin sisältöön. Sitten mennään seuraavaan diaan. Saisiko vaihdettua? Noin. Ja työkirjan toinen osio, siitä myös esimerkki, joka alkaa viittauksella tähän Iitun tarinaan, jossa Iitu kertoo, miten sai
avokuntoutuksen jälkeen yhteyden lapsiinsa. Tämän jälkeen lyhyt teoriaosuus ja kysymys, mitä perhe tai lapset merkitsevät sinulle. Tämän jälkeen pääsee myös miettimään, mitkä on itselle 3 tärkeintä asiaa, joista ei haluaisi luopua mistään hinnasta. Sitten on kokemusasiantuntijuus, jota halutaan tuoda näkyvästi esille tämän työkirjan kautta. Podcasteissa kuullaan kokemusasiantuntijoiden elämäntarinoita ja työkirjassa on kerrottu myös, mitä kokemusasiantuntijuus on ja miten kokemusasiantuntijaksi voi päästä. Mennään sitten seuraavaan diaan. Sitten tässä on vielä esimerkki työkirjan visuaalisesta ilmeestä. Eli työkirjaan on sisällytetty kuvia elävöittämään sitä työkirjaa, ja jotta se ei myöskään näytä liiaksi kuntouttavalta materiaalilta. Vertaistuki on tärkeässä osassa kuntoutusprosessia, ja sen vuoksi työkirjassa pääsee myös pohtimaan vertaistuen merkitystä. Seuraavassa diossa on esimerkkejä vankien täyttämistä palautekyselyistä. Aluksi on tämmöinen niin helpompi rastiruutuun osio, jossa pääsee antamaan palautetta muun muassa teoriaosuuksista ja millaisina vangit on kokenut tämän työkirjan kysymykset. Seuraavalla sivulla on palautekysely, missä kysyttiin, miten vanki on kokenut podcastien kuuntelemisen, ja näistä vastauksista käy ilmi, että selviytymistarinat antaa voimaa. Mennään sitten viimeiseen diaan, eli palautteisiin ja oivalluksiin. Pilottikokeilussa käytettävissä oleva aika oli rajallinen ja työkirjaa ei voinut täyttää itsenäisesti silloin, kun sitä itse haluaa, joten se on voinut näkyä myös sitten vankien vastauksissa. Podcastien kuunteleminen sopii sellaisille vangeille, jotka ei ole kiinnostuneita tai heillä ei ole mahdollisuutta osallistua avo- tai laitosmuotoiseen kuntoutukseen. Lisäksi sopii myös sellaisille, joilla on keskittymisvaikeuksia, sillä podcasteja voi kuunnella esimerkiksi kuulokkeiden kautta. Sitten on Älykäs vankila-hankkeesta, eli se toteutettiin reilu pari vuotta sitten Hämeenlinnan naisvankilassa. Siinä vankilan jokaisessa sellissä on tämmöinen laptop-mallinen sellipääte, jossa on rajattu internetyhteys. Ja näitä sellipäätteitä voitaisiin hyödyntää myös podcastien kuuntelemisessa. Vaikka tämä meidän työkirja on suunnattu naispuolisille, niin tämmöistä vastaavaa työkirjamallia voisi varmasti soveltaa niin yhtä hyvin kaikille rikos- ja päihdetaustaisille kuntoutujille. Lopuksi voisi todeta, että jatkokehittämistä ajatellen niin työkirja voisi olla myös sähköisessä muodossa. Kiitos. Kiitoksia, Janne. Olipa mielenkiintoista kuulla tästä teidän projektista. Nyt on tosiaan mahdollisuus esittää kysymyksiä ja ajatuksia, hajatelmia. Mä haluaisin heti alkuun itse kysyä, että miten te saitte tämän pilotin myytyä sinne vankilaan? Miten te saitte heidät lähteä sieltä mukaan tähän? No kohtuullisen helposti kävi, että oltiin yhteydessä Kuopion vankilan ohjaajiin ja kerrottiin, että on tämmöinen podcast-sarja toteutettu. Ja sitten kerrottiin myös siitä työkirjasta, jota ollaan suunniteltu. Ja he sitten kysyi heidän vangeilta, että olisiko tämmöiseen kiinnostusta. Ja sieltä löytyi innokkuutta sitten, niin oikeastaan sitten siitä lukittiin se ja alettiin suunnittelemaan sitä eteenpäin. No erinomaista. Sitten Katri, ole hyvä. Pakko kommentoida perään, on siis Laurean ammattikorkeakoululla sosiaalialan lehtorina ja hankkeessa toiminut asiantuntijana ja ollut suuri ilo Janne ja Jade
kanssa tehdä yhteistyötä tässä teidän upean projektin opinnäytetyön aikana. Äärimmäisen tärkeä näkökulma, että tämän levittäminen, jokaiselle heitänkin tässä vähän haastetta siitä, että omissa kanavissa, verkostoissa viette tätä tietoa nyt. Podcastit on kaikkeen vapaasti käytettävissä. Jade ja Jannen upea työkirja tulee julkiseksi käytettäväksi olevaksi työkirjaksi, niin viekää ihmeessä eteenpäin. Mutta ennen kaikkea haluan tässä kohdassa jo sanoa Jannelle ja Jadelle myös sitä, että ihan huikeaa työtä olette tehneet, mitä oven avausta rikosseuraamuslaitokselle, sellaista kehittämistyötä, mitä me tarvitaan sosiaalialalle, voimaannuttavaa sekä asiakkaiden että työntekijöiden näkökulmasta, tämmöinen upea innovatiivinen työskentelytapa, että tehdään digitaalista työvälinettä vankiloihin, ylipäänsä myös muille asiakasryhmille, että me tarvitaan kuntouttavia digitaalisia menetelmiä. Aivan uskomattoman upea esimerkki siitä, mikä osaaminen teissä opiskelijoissa on. Että en voi muuta, kun mä olin täällä ihan liikutuksen kyyneleissä, kun kuuntelin tätä teidän esitystä. Että aivan huikeata työtä, mitä meidän opiskelijat tässä ennen kaikkea olette tehneet. Kiitos. Kiitos. Kyllä teidän yhteistyökin on toiminut meidän suuntaan tosi hyvin, että ollaan saatu teiltä hyvin tukea ja nämä podcastit on kyllä ollut mielenkiintoisia ja mukava päästä hyödyntämään niitä sitten tässä työkirjassa. Hieno juttu, hei kiitoksia kommenteista. Tuolla on chatissa kysymys, että saisiko tuon työkirjan vaikka sähköpostilla tai tiedon, mistä se voi ladata? Joo, mä luulen, että se tulee varmaan viimeistään julkiseksi sitten, kun meillä on toi meidän loppu seminaari, siis opinnäytetyöhön liittyen, niin sen jälkeen varmaan sitten on julkista ja toki voi sitä sähköpostilla myös kysellä, että voidaan lähettää sähköpostitse se sitten. Varmasti helpoiten toimii niin, että nyt jos tällaista sähköpostitoimitusta toivovat, niin ottavat Jannen nimen ylös ja ovat Laurean sähköpostilla sitten yhteydessä, mutta että me laitetaan se toki sitten hankkeen sivuille vielä linkki näkyviin tähän upeaseen opinnäytetyöhön ja sitä kautta pääsette. Ja toki sitten ihan Teseuksesta jokainen löytää sitten, mihin on koottu kaikki opinnäytetyöt, niin Jaden ja Jannen opinnäytetyön jälkikäteenkin. Mutta jos jää kysymyksiä tähän liittyen, niin kaikki matalalla kynnyksellä olkaa joko meihin hanketyöntekijöihin yhteydessä tai sitten Janne ja Jade. Mä voisin vielä tuohon Johannan alustukseen palata sen verran, että minusta oli tosi kiinnostavaa, Johanna, mitä sanoit, että kun pohdit tätä haastattelua ikään kuin menetelmällisesti, että miksi olen itse siellä niin kuin haastattelemassa tai näin, niin tekee mieli niin kuin tässä ajatella ääneen, että yleensähän niin kuin meidän ajatus syntyy tai kehittyy niin kuin siinä ääneen ajattelemalla yhdessä jonkun toisen kanssa dialogissa, eikä pelkästään ikään kuin yksinään höpöttelemällä. Ja jotenkin semmoinen ajatus, että tieto lisääntyy niin kuin siinä jaettaessa, että siinä kun toinen peilinä, niin varmaan kuulee ja näkee itsekin ne ajatuksensa niin kuin samalla tavalla. Tämäkään ei ollut oikein kysymys, mutta voit toki Johanna kommentoida, jos haluat vielä jotenkin. Ei, se oli oikein hyvin sanottu. Sitten me varmaan mennään eteenpäin. Eli keväällä 2023 hankkeessa on pilotoitu verkkovälitteisiä yksilö- ja pienryhmätapaamisia 2 vankilaan. Ja nyt aloitetaan yksilötapaamisista ja niistä meille seuraavaksi kertoo kokemusasiantuntija Tommi Tamminen ja Käyrän vankilan ohjaaja Maarit Nieminen. Olkaa hyvä. Moi, mä oon Tommi Tamminen ja mä oon toiminut tässä kokemusasiantuntijat verkossa hankkeessa digiohjaajana ja sitten mä olen Valoa digiperustaitoihin Satakunnassa hankkeessa kokemusasiantuntijana ja olen täältä Laureasta valmistunut Keijo-kokemusasiantuntija. Siis maaliskuussa aloitin tässä hankkeessa ja tuli aika jännittävän kuuloinen työtehtävä vastaan, minkä päätin sitten ottaa. Ja täällä oli suunniteltu tällaista verkkotapaamispilottijaksoa ja siihen mietittiin kokemusasiantuntijaa ja mua ehdotettiin ja päätin sitten lähteä, vaikka
tuntui tosi jännittävältä palata, niin kuin, mä olin ollut siinä vaiheessa 2,5 vuotta siviilissä itse, niin tuntui aika jännittävältä palata siihen maailmaan sitten. Ja siinä semmoinen viiden tapaamisen sarja suunniteltiin ja 3 vankia siihen tuli. Tunnin mittaisia tapaamisia tehtiin. Suunniteltiin Tuulan kanssa semmoinen kysymyssarja, millä lähdettiin liikenteeseen ja tutustumaan sitten näihin vankeihin. Ja sille annettiin myös niin kuin semmoista tilaa kehittyä sille tyylille, että miten siinä lähdetään sitten rakentaa sitä. Ja kartoitettiin vähän, että mihinkä kaupunkiin ja minkälaisia palveluita siellä sitten olisi mahdollista tarjota. Ja Maarit, haluaisit sä kertoa vähän, miten nämä osallistujat valikoitui tähän kokeiluun? Joo, tosiaan niin ensinnäkin toi Käyrän vankila niin valikoitui tähän, kun tuossa viime keväänä niin tosiaan toista vuotta opiskelen Laurean sosionomi-opintoja verkko-opintona ja siellä oli tämä sosiaalialan vaikuttamistyön kurssi ja siitä sitten tuli ilmi, että missä olen töissä ja tämä tähän kokemusasiantuntijat verkossa -projektiin niin sopii kuin nappi silmään, niin sitten Katri otti yhteyttä, että lähettäisikö tämmöiseen pilottiin mukaan ja meillä oli talonjohto heti myöntyväinen, että totta kai kokeillaan, että senhän se vaatii, että johto tukee tällaisia asioita. Ja sitä kautta tosiaan Käyrä siihen sitten valikoitui ja ensin se, miten kartoitettiin, niin tehtiin tämmöinen alkukysely vähän täällä, että mitä taustaa yleensäkin vangeilla on niin kuin tämmöiseen kokemusasiantuntijatyöskentelyyn ja peräti 50 lappusta mä tuonne jakelin ympäri taloa ja 11 vastasi ja muutama puheli sitten ihan pihalla, että se on yllättynyt, että tuli edes näin paljon vastauksia, että yleensä noi lomakkeiden täyttämiset on vähän semmoinen juttu, että ne ei oikein niin kuin pelitä, niin semmoiset pihakeskustelut on parhaita tietolähteitä, mutta aika yllättäen niin 9/11 vastasi ja tuli tuossa pihajutuissakin ilmi, että hirveän harvalla on kokemusta niin kuin tämmöisestä kokemusasiantuntijatyöskentelystä. 2 oli käynyt jossakin näissä kuntoutuslaitoksissa, että Minnesota-hoidossa ja sitten oli joku toinen tämmöinen kuntoutuspaikka, missä oli kokemusta sitten tästä ja kaikki kyllä kaipasivat tällaista, että vertaisen kanssa ja kokemusasiantuntijan kanssa saisi puhua. Ja sitten kyseltiin vähän, että mihin he toivoisivat sitä vertaistukea, että mitkä olisi ne aiheet, niin siellä tuli ihan vastauksia, että kyllä heillä ongelmia riittää, että ihan kaikesta voi puhua. Että aiheet ei lopu kesken, että lähinnä oli sitten päihde ja rikokset ja sitten oli ihan yleensä, että pääsisi niinku jakamaan niitä ja saamaan semmoista vertaistukea ja peilaamaan niitä omia tuntojaan, niin aiheella ei periaatteessa ole mitään väliä, että ihan kaikesta olivat halukkaita puhumaan. Ja sieltä sitten myöskin alkukartoituksesta vähän kartoitettiin sitä, että miten usein tämmöinen olisi, niin siellä tuli 1-2 kertaa viikossa oli se vastaus yleisesti, että me pyrittiin siihen, että se olisi noin kerran tai 2 viikossa sitten. Ja tämä oli tosiaan vaan tämmöinen muutaman kerran setti, että alkuun päästiin hyvin ja olisi ihanaa, jos se jatkuisi joskus. Että voisi olla enemmänkin näitä. Ja tosiaan me tavattiin sitten Tommin kanssa, me pidettiin semmoinen pikku palaveri ja suunniteltiin aikataulu ja vähän kerroin sitten kummoisia kavereita tulee, että näistä sitten vastanneista ja yleensäkin laitoksessa olevista, niin mä tosiaan otin 2 tällaista tyyppiä, joilla on jo kokemusta ja he on motivoituneita ja heillä oli jonkun verran suunnitelmia jo sen kuntoutumisen suhteen ja semmoisia jatkoja, mutta oli ehkä toisella oli ainakin pikkasen auki, että mihin hän sitten niinku haluaa ja mikä se juttu olisi, että vähän kiikunkaa, kun he on tämmöisiä vähän vanhempia, tai no 4- vähän päälle 50-vuotiaita, niin semmoisia kuitenkin vähän sanotaan kokeneempia kuntoutujia.
Ajattelin, että ei Tommille tule ihan liikaa haastetta tässä. Ja yleisesti tosiaan kerroin näistä siitä, että mikä se on se tausta, että hän tietää vähän, että kummoisia tyyppejä on tulossa ja mistä voisi lähteä sitten puhumaan. Mutta sitten ajattelin, että yksi haaste pitää sinne tosiaan joukkoon heittää. Ja otettiin semmoinen kaveri, joka ei kauaa tässä ollutkaan, tämmöinen nuori sälli, joka sitten tosiaan vähän miettii, että onko hän lintu vai kala ja mihin suuntaan lähtee. Ja hän mulle ilmoitti silloin jo heti ensin, että hän ei oikein puhu niin kuin asioista, että hän ei ole tottunut sellaiseen ja hän ei puhu. Ja mä sitten haastoin häntä, että meppä sinne epämukavuusalueelle ja kokeile, että tuu vaikka kerran niin katsoa, että mikä juttu se on ja katsotaan sitten, että jos et tykkää, niin sitten lopetetaan, että ei ole mikään pakko. Ja hän tuli ihan joka kerta sitten tapaamisille ja se lähti tosi nopeasti kyllä rakentumaan se luottamus Tommiin, että Sälli oppi puhumaan, mutta niistä ehkä voi kertoa sitten tuossa myöhemmin vähän niistä kokemuksista lisää, että tämmöiset vähän niin kuin erilaiset tyypit siihen valikoitu sitten, että Tommi pärjäsi haasteen kanssa hyvin, että se oli hieno juttu. Ja käytännön toteutuksesta ihan lyhyesti sen verran, että meillähän niin kuin, on asiointikoneet käytössä vangeille ja yleensä he hakevat siihen sähköisen asioinnin luvan, että jos tämä joskus tulisi olemaan sellaista toimintaa, joka jatkuu, niin sitten voisi hakea sellaisen luvan ja he saa koneen käyttöön ja he voi sitten tavata. Mutta nyt meillä on semmoinen vähän kodinomainen semmoinen niin sanottu terapiahuone tuolla ja vein sitten porukat sinne ja mä avasin aina sen yhteyden sitten ja he ei tarvinnut siihen sitten erikseen lupaa, että he sai siinä ihan rauhassa keskustella, pistin oven kiinni ja poistui sitten käytävän toiselle puolelle huoneeseen, että saivat ihan rauhassa keskustella. Ja sitä luottamusta ehkä just tämä nuori kaveri vähän sitten kyseenalaisti, mutta sekin sitten sillä meni, kun mä kerroin, että mitä me jutellaan Tommin kanssa, että hän ilmeisesti ajatteli, että nyt joudutaan siellä hänen selän takaa tai että mitä me puhutaan, mutta hän kysyi siitä suoraan ja annoi positiivista palautetta siitä, että hyvä, että kysyit ja kerroin sitten, että ihan yleisellä tasolla vaan, että jos tulee jotain vinkkiä, että mitä voisi tehdä tai muuta, niin sitten se sitten lähti, että eihän sen jälkeen epäily sitten. Mutta joo, näin niin kuin pääpiirteitä, mistä lähdettiin liikkeelle ja miksi. Kurkataan seuraavaksi, minkälainen tervehdysvideo tehtiin sinne Käyrän vankilan vangeille. Moi, mun nimi on Tepi. Mä oon kokemusasiantuntijat verkossa hankkeessa hanketyöntekijänä. Meillä on alkamassa siellä Käyrän vankilassa tämmönen ainutlaatuinen kokeilu, missä te vangit voitte tavata koulutettuja kokemusasiantuntijoita. Mä itse olen rikosseuraamusalan kokemusasiantuntija ja mulla on siis kokemusta vankilamaailmasta, päihdemaailmasta, mutta sitten myös niistä irrottautumisesta. Kokemusasiantuntijuudesta kun puhutaan, niin tarkoitetaan sitä, että sen henkilön omia kokemuksia hyödynnetään siinä auttamistyössä. Keskustelut kokemusasiantuntijan kanssa on ehdottomasti luottamuksellisia ja niissä voidaan puhua just niistä asioista, mistä sä haluat. Jos sulla on jotain kysymyksiä tai jos sulla on elämässä jotain haasteita, mihin sä toivot apua, niin nämä on semmosia 1000 taalan paikkoja päästä puhumaan niistä. Jos sä haluat osallistua tähän kokeiluun, niin ota yhteyttä ohjaaja Maarit Niemiseen, niin hän kertoo, miten tässä asiassa edetään. Kiitos. Joo, tosiaan unohdin tämän hienon videon. Sen mä näytin myöskin monelle vangille tuossa sitten, että olisitteko lähdössä mukaan. Niin se on tosi kiva, että se on yksilöity juuri meille ja minut mainittiin. Haluatko sä Tommi kertoa vai? Joo. Ruvettiin koevapaussuunnitelmista niin kuin keskusteleen ja sitten siitä desistanssista sen vahvistamista. Se tuntui, että se tuli niin kuin itseltä jotenkin luonnostaan ja myös tuo rikoksettomuuden ja päihteettömyyden tukeminen ja näillä kyseisillä henkilöillä oli just samanlainen suhde siihen päihteiden käyttöön ja rikollisuuteen, että ne niin kuin kävi käsi kädessä ja paljon niin kuin eri noita
vaihtoehtoja pohdittiin, että mitä voisi sitten vapautumisen jälkeen tehdä. Ja sitten oli myös ihan tällaista, että huolien kyselyä tein välillä ja että ne sai purkaa tunteita ja sitten joo, mä olin aika yllättynyt, miten hyvin se lähtikin soljuun ja avasin itsekin vähän niin kuin sellaisia herkkiäkin asioita, mitä siistejä asioita itselle on tapahtunut sen jälkeen, kun on päässyt eroon tuosta elämästä. Ja sillä tavalla varmaan sai sen luottamuksen sitten herätettyä. Ja myös sillä, että mä niin kuin osoitin, että mä kattelin niitä palveluita ja ehdottelin niille erilaisia palveluita. Ja sitten me käytiin vahvuuksia jollain kerralla läpi ja sitä, että ne pääsi itse sanottamaan niitä vahvuuksia. Ja siihen annoin kannustusta, että vaikeista asioista pystyisi puhua ja pidin hyvänä semmoista, että tuli kysyttyä sitten erityisesti vielä, että onko jotain semmoisia asioita, että ne ei välttämättä alkanut tulla silleen heti itsestään. Yksi, mistä pidin tärkeänä puhua, niin semmoiset retkahdusriskit ja sudenkuopat, mitkä voi tulla sitten koevapauteen siirtyessä ja vapauteen siirtyessä. Tämä niin kuin itselle oli ihan mahtavaa. Niin kuin, mäkin olin pitkään pois työelämästä ja olin siinä päihde- ja rikoskierteessä parikymmentä vuotta, niin tämä oli mulle niin kuin kokemusasiantuntijana ja toipujana mahtava vaihe, niin kuin semmoinen tosi voimaannuttava kokemus, että pystyin niin kuin oikeasti auttamaan niitä ihmisiä, jotka oli samassa tilanteessa, missä mä olin ollut niin kuin muutama vuotta aikaisemmin. Näitä me monesti näissä tapaamisissa hehkuteltiin näitä niin kuin raittiin ja rikoksettoman elämän hyviä puolia ja naureskelimme sitten niille hölmöilyille, mitä siellä rikosmaailmassa päihtyneenä on tullut tehtyä. Unelmia koitettiin myöskin kirkastaa ja siinä oli pari henkilöä, jotka oli tavallaan semmoisia aika heti alkuunsa hyvin muutoshalukkaita. Ja sitten yksi, joka tuntui aluksi niin kuin tosi niin kuin vaikealta tapaukselta, niin hänen kohdallaan sai just kokea tästä sillan rakentamisesta ihan mahtavan kokemuksen, kun pääsin sen oman kokemuksen ja niiden omien fiilisten avulla niin kuin sellaiseen tilanteeseen väliin, missä henkilö oli vähän siinä kiikunkaakun, että kumpaan suuntaan lähtee vai lähteekö kohta aidan toiselle puolelle lätkii sieltä, niin pääsin siinä sitten Maaritin kanssa niin kuin hienosti puuttumaan siihen tilanteeseen ja saatiin vähän nopeutettua sitten erityisohjaajalle pääsyä ja se oli mun mielestä niin kuin ihan parhaimmillaan tätä ammattilaisen ja kokemusasiantuntijan yhteistyötä. Tästä kyseisestä henkilöstä myös on kuulunut sen jälkeenkin, että saatiin hyvä semmoinen hänelle sopiva jatko siihen koevapauteen ja on vaikuttanut siltä, että hyvin menee ja niin taitaa mennä muillakin osallistujilla, ketä siinä oli. Ja se oli mahtava saada niin kuin joka kerta sitä hyvää palautetta ja kaikilta näiltä niin kuin tuli semmoista palautetta, että tämä on tosi tärkeää, että
pääsee juttelemaan jonkun kanssa, joka on näitä samoja asioita itse kokenut. Ja sitten ehkä just siellä vankilassa niin kun ei ole paljon sellaisia ihmisiä, kelle voisi jostain peloista tai rakkaudesta tai jostain muusta puhua, niin se koettiin niin kuin aika tärkeäksi. Joo. Itse kuvasin itteeni vähän ja tämmöisiä, niin kuin, vaikka että olen itse saanut niin kuin lapsen kanssa yhteyden takaisin tämän niin kuin rikoksista irrottautumisen niin kuin jälkeen ja tämmöisiä luottotietojen palautumisia ja työpaikkoja ynnä muita, mitä pystyi kertoa, niin niistä oli kiva jakaa. Joo. Mä olin jotenkin aika yllättynyt, että kuinka innostuneita niistä sitten tulikin, niistä vangeista. Oli tärkeää, että mä olin ollut jo jonkin aikaa niin kuin pois sieltä ja pysynyt niin kuin täysin päihteettömänä jo pidemmän aikaa. Että mä luulen, että jos tuohon tilanteeseen olisi joutunut aikaisemmin, niin siinä on riskinä, että nousee se vanha rooli vielä päälle ja jutut lähtee vähän sitä mukaan menemään. Että ajattelen, että on tärkeää, että se kokemusasiantuntija, joka tällaisia tekee, niin että sillä on se oma rikollisuudesta irrottautuminen edennyt hyvin pitkälle ja ollut päihteettömänä jo riittävän ajan. Että olen myös aikaisemmin kokeillut vankien tapaamista silloin, kun ei ollut vielä siviilissä ollut kovin kauaa, niin silloin ne nousi vielä vähän ne vanhat roolit päälle ja semmoiset puolustautumismekanismit ja vähän niin kuin se auttaminen sitten unohtui. Luottamuksen rakentamisessa tosiaan niin avoimuus ja rehellisyys varmasti siinä niin kuin auttoi ja se, että mä kerroin semmoisia herkistäviäkin asioita itse, kun oli siinä kohtaa semmoisia meneillään, niin mä kerroin niistä ja mä uskon, että ne oli myös auttamassa siinä, että saatiin aika nopeasti semmoinen luottamussuhde. Myös se, että mä olin aidosti kiinnostunut niiden asioista ja otin selvää, että mitä vaikka erilaisia mahdollisuuksia kunkin vapautumispaikkakunnalla ja muuten oli. Näissä myös retkahdusriskeissä ja näissä sudenkuopissa niin, ja koevapauteen ja vapauteen menemisessä niin todella hyvä niin kuin käyttää kokemusasiantuntijaa kyllä siihen, että jos on sitä kokemusta siitä, millä tavalla on onnistunut, niin siitä on kyllä varmasti vankille hyötyä siitä sparraamisesta. Mun mielestä oli myös hieno niin kuin niihin unelmiin antaa niin kuin semmoista boostia ja hönkää lisää ja kertoa myös samalla omista onnistumisista ja omista unelmista, niin se oli aika siistiä. Tämä oli aivan mahtavaa saada olla tässä niin kuin välissä mukana, koska tuli sellainen tilaisuus, että nyt tässä voisi olla niin kuin sauma helpolla tavalla saada mun tapaamisten kautta myös vankilahenkilökuntaa sitä luottamusta rakennettua, ja se on tosi tärkeää. Jos mä ihan niin kuin nopeasti kerron niitä kokemuksia, niin otin sitten, niin kuin annoin, kun tämä loppui, niin annoin semmoisen viikon verran hautua ajatusten siellä ja sitten otin jokaisen niin kuin yksilön vastaanotolle ja kyselin vähän sitten, että mitä mieltä olivat ja jokaiselta positiivista palautetta tuli valtavat määrät, mutta se mihin he niin kuin, vaikka se ennakkokyselyn perusteella ja muuten kun juttelin, niin heillä oli vähän semmoista ennakkoluuloa just sen luottamuksen syntymisen suhteen, että miten se menee, niin loppujen lopuksi he kuitenkin sanoi, että se syntyi yllättävän nopeasti, että siellä tuli muun muassa tämmöisiä
kommentteja, että aluksi oli hassua, kun se on vaan naama pienellä ruudulla, mutta kun se alkoi kertoa omaa tarinaansa, siihen tottui melkein saman tien. Ja sitten tuli myös tämmöistä kommenttia, että huomasi, että se jännitti kanssa ensimmäisellä tapaamisella. Siitä tuli sellainen olo, että samassa veneessä ollaan. että se ei haittaa, jos jännittää eikä muuta, että se rakentaa sitä luottamusta kyllä, että ihan ihmisiä tässä kaikki ollaan ja kaikkia jännittää. Ja tekniikasta sen verran, että siinä yksi sanoi tosiaan sen, että se oli hassua ensin, kun se ääni ja kuva tulee vähän eri tahdissa, niin sitten tuli sellainen olo, että että meneekö joku niin kuin juttu ohitte ja se tuntuu oudolta, mutta siihenkin sitten tottui jo sen ensimmäisen keskustelun aikaa, että sitten toinen oli helpompi jo, että kun tiesi, että hetken odottaa, niin kyllä se äänikin sieltä sitten tulee. Niin semmoisia ihan perusjuttuja. Ja sitten siellä tuli myöskin kommentti, että tämä meni näinkin ihan hyvin, että kaikesta pystyy puhumaan ja olisi kuitenkin ihan kiva nähdä ihminen kasvotustenkin joskus, että semmoinen hybridimalli. Että jos tämä joskus on, niin sittenhän se olisi hienoa, jos joskus näkisi ja ihan livenäkin ja silleen. Mutta sitten sieltä tuli hirveästi kommentti just siitä, että esimerkiksi suljettuihin vankiloihin ei ole niin yksinkertaista aina niin kuin päästä. Tai ei saa poistumislupia, että se ei ole niin itsestään selvää, että lähdetään nyt yhtäkkiä jotain kokemusasiantuntijaa tapaamaan tai että tänne tulee joku, niin silleen se helpottaisi tietenkin, että jos se voisi etänä hoitaa, niin olisi kaikin puolin sitten joustavampaa. Niin sitten tulikin jo siitä, että yksi tyyppi vähän sitä luottamusta sitten niin kuin kyseenalaisti siitä, että hän miettii, että mitä mä jään puhumaan Tommin kanssa sitten sen jälkeen. Ja tosiaan siitä on ihan hyvä kommentti, että hyvä, että kysyit, että ei tullut mieleenkään tuommoinen, että se voi tuntua oudolta, että me jäädään sinne lätisemään. Ja sanoi sitten, että ihan yleisesti, että jos Tommilla on jotain vinkkejä ja antaa ja muuten. Ja se oli tosiaan just tämän tyypin kohdalla, niin oli hirveän tärkeää, että Tommi tosiaan niin kuin otti asioista selvää ja otti just hänen niin kuin sen asian hollille siitä, että mikä hänelle sopisi ja sitten hän kertoi meille ja mä taas niin kuin kerroin erityisohjaajalle sit eteenpäin, niin se toi tosiaan niin kuin semmoista just ihan huippuparityöskentelyä ammattilaisen ja kokemusasiantuntijan välillä, että se tieto meni eteenpäin ja sitten tuli myöskin tälle vangille tuli sellainen olo, että kaikki tekee tässä nyt niin kuin yhteistyötä ja hänen hyväkseen sitä työtä, niin hän on tosiaan nyt tälläkin hetkellä kuntoutuksessa ja koevapauteen vissiin siirtyi just isälle, jos siirtymässä, että ihan menee. Mutta siinä oli tosiaan vähän semmoinen kiukunkaaku, että mitä hänen kanssaan niin tapahtuu, niin siinä tuli tosi hyvää saumaa kyllä ja Tommin kanssa keskustelu ja koko tämä hässäkkä, että hyvä, että hän lähti siihen mukaan sitten loppujen lopuksi, niin se kyllä hyödytti häntä ihan varmasti. Ja hän oli myöskin tälle erityisohjaajalle sanonut sitten, kun hän meni sinne, että hän on täällä oppinut puhumaan. Niin kyllä se on sitten toi Tommin ansiota, että rupesi ääniäänteitä aukeamaan. Se on vaikeaa puhua omista asioista, jos ei ole koko elämänsä aikaa sitä oppinut tekemään, niin hieno homma. Just se mitä Tommikin tuossa sanoi, niin yhteistyö henkilökunnan ja kokemusasiantuntijan välillä, niin se on niin kuin tosi tärkeää. Se antaa niin kuin kaikille semmoista luottamusta siihen toimintaan, että vanki näkee, että me toimitaan niin kuin yhdessä ja siinä on se ammattilaisuus niin kuin molemmin puolen mukana. Ja toi mitä Tommi sanoi noista, että hyvä, että hän on ollut 2,5 vuotta pois, niin ehkä siinä on sitten joku itukuri, se on määritellyt sen, että vertaiset ja kokemusasiantuntijat, että siinä pitää olla vähintään se 3 vuotta rikoksista tai jos on niin kuin tämmöisessä tiivissä yhteistyössä luotettavan kumppanin kanssa, joksi Laurea ja valovalmennusyhdistys nyt lasketaan, niin siitä riittää se 2 vuotta. Niin kyllä siinä on ihan ajatus siitä, että pitää olla sitä niin kuin omaa taustaa siellä ja omaa kuntoutumista sitten enempi. Olisin voinut tuohon sanoa vielä, että mä sitten niistä asioista, mitkä mä vein eteenpäin, niin mä kysyin vangilta luvan myös, että saako näistä sanoa, että se oli varmaan ihan hyvä. Joo, se oli myös tärkeä asia, että siinä tulee semmoinen olo, että hänen selän takana ei toimita, vaan että siinä on tosiaan lupa annettu ja sitten taas puolia toisia se on niin kuin
tietenkin sitten osittain semmoista yleistä, että eihän nyt kaikkea voi jakaa niin kuin keskenään, mutta se mitä Tommi tuli noita vinkkejä ja muuta, niin kyllä se niin kuin tässä tapauksessa toimii ihan hirveän hyvin, että se luottamus syntyi sieltä. Se oli tämän kohdalla tosi tärkeä juttu. Joo, se oli mahtava nähdä se muutos niin kuin muutamassa viikossa siinä niin kuin ihmisessä ja kaikissa ilmeissä ja eleissä ja siinä puhumisessa. Joo, enkä ollenkaan väheksy sun työtäsi myöskään näiden 2 konkarikuntoutujan kanssa, että heilläkin menee molemmilla tosi hyvin, molemmat on kuntoutuspaikassa ja siirtymässä koevapauteen, että sä vahvistit, se heidän tavoite toteutui myöskin siinä, että sä vahvistit sitä heidän uskoa sinne tulevaan ja se, että pystyy ja kykenee ja osaa ja on niitä vahvuuksia ja sellaisia, että kun sinäkin olet pystynyt, niin hänkin pystyy. Että kyllähän niin kuin siitä antoi palautetta, että se on hyvä nähdä siitä, että joku onnistuu, niin kyllä siitä tulee semmoista uskoa ja luottamusta omaan itteenkin, että ehkä minäkin pystyn. Oikein onnistunut juttu. Tuli mieleen tuosta luottamuksesta, niin sekin haluan sen tuoda esille, että sehän on myöskin hyvin tärkeää, että niin kuin, meillä työntekijöillä ja viranomaisilla on luottamus sit myöskin siihen kokemusasiantuntijaan, että jos siellä tulee niin kuin jotakin semmoista esille, mistä Tommi esimerkiksi olisi ollut huolissaan tai jotain muuta semmoista, niin jotenkin niin kuin vinkkaisi siitä, että mihin meidän pitää tarttua ja mihin me voitaisiin kiinnittää huomioon, niin mun mielestä sekin on niin kuin hirveän tärkeä, että pitää olla myöskin se luottamus niin kuin meidän 2 välillä. Kiitos ihan tosi paljon Tommi ja Maarit tästä alustuksesta ja tämän kertomisesta. Olipa tosi inspiroivaa ja hyvä kuulla. Ennen kuin siirrytään seuraavaan pilottiin, niin keskustellaan mun mielestä tässä vaiheessa. Mulla on ainakin itsellä monta kysymystä ja paperilla, mutta siellä oli chatissakin jotain ja olkaa hyvä, mitä haluatte kysyä Maaritilta ja Tommilta tai mitä ajatuksia jakaa. Haluan käyttää heti mahdollisuuden taas hyväksi, niin kiittää tietysti taas ihan valtavan hyvästä yhteistyöstä, mitä Tommi kokemusasiantuntijana ja Maarit vankilan työntekijänä ja sitten meidän sosiaalialan opiskelijana olette tässä tehneet. Että on taas niin huikea esimerkki siitä, miten sosiaalialaa, rikosseuraamusalaa kehitetään yhteistyössä. Että aivan uskomattoman upeata työtä olette tehnyt tästä tämmöistä tien raivaamista myös monella tavalla. Ja minusta on loistava esimerkki myös siitä, että niin kuin Maarit kerroit, että opintojaksolla lähti tämä idea tähän, näitä kirjoititte artikkelia itse asiassa tästä aiheesta ja toitte siinä esiin, että tällaiselle olisi tarvetta ja sitten tähän yhdessä tartuttiin ja lähdettiin suunnittelemaan, niin haluan vaan kaikille tuoda tästä taas niin kuin tämän esimerkin kautta sitä vahvistusta, että kyllä yksittäisen yksilön valinnoilla tekemisillä on niin kuin merkitystä. Me voidaan jokainen vaikuttaa asioihin ja tämä on niin kuin ihan huikea esimerkki siitä, että ollaan tällaista valtakunnallisesti tosi merkityksellistä pilotointia voitu lähteä tekemään. Yhteistyöstä kertoo myös se, että niin kuin Maaritkin toit hyvin tuossa äsken esiin, että tarvittiin vankilan johdon niin kuin halukkuus lähteä tähän mukaan. Mutta mä ajattelin, että kaikki perustuu semmoiseen hyvään yhteistyöhön. Että se, että sinne on asia viestitty hyvin, tuotu esiin sitä tarvetta ja on ollut niin kuin hyvät suunnitelmat, mitä olette lähteneet sinne sitten viemään eteenpäin. Mutta tämä ei olisi niin kuin onnistunut ilman niin kuin jokaisen panosta, mutta te olette tietysti ollut tässä ihan avainasemassa. Että tästäkin saa vaan sydänsykkyrällä olla siitä, että miten upeata vaikuttavaa vaikuttamistyötä olette tässä niin kuin tehneet. Ja niin kuin tässä on niin kuin ihan valtavan monta asiaa, mitä tekisi mieli sanoa, mutta haluan myös nostaa esimerkiksi se osallisuuden näkökulma, mikä menee kautta tämän koko teidän pilotoinnin. Te huomioitte jo niin kuin nämä tuomiota suorittavat eli asiakkaat, jotka osallistuivat tähän pilottiin, niin siitä alusta asti heiltä kysyttiin mielipiteitä, toiveita näihin kohtaamisiin, tapaamisiin. Ja sitä kautta vahvistettiin heidän kokemusta osallisuudesta. Sen lisäksi tässä koko pilotoinnin aikana ideana on ollut se osallisuuden vahvistaminen, eli se, että Tommi, olet sun niillä tapaamisilla voinut luoda sitä siltaa nimenomaan sen tuomiota suorittavan ja vankilan työntekijän välille, tuomiota suorittavan ja yhteiskunnan välille. Ihan merkittäviä, todella
niin kuin isoja asioita, mitä siellä on tapahtunut. Ja vaikka tuossa puhuttiin, että ei ole 3 ihmisestä kyse, mutta yhdenkin ihmisen elämä on arvokasta ja merkityksellistä ja jostain pitää aloittaa. Niin iso kiitos Maarit, Tommi, teille tästä työstä. Joo, aivan erinomaisesti Katri puettu sanoiksi, että suuret kiitokset täältäkin ja voi allekirjoittaa noi kaikki. Mun tekee mieli kommentoida niin tämän hankkeen näkökulmasta, joka sen 2 vuotta kestänyt ja tosiaan hankesuunnitelmassa on ollut nämä pilotit ja näitä niin kuin alussa jo yritettiin. Monestihan projektityö on semmoista, että alussa ei ihan tiedetä välttämättä mitä ollaan tekemässä. Se liittyy ihan kaikkiin projekteihin ja projektisuunnitelmiin siinä, että ne on tämmöistä myymistyötä ikään kuin. Ja nämä meidän pilotit on ollut tavallaan tässä hankkeen aika loppusuoralla ja ajattelen, että tosi tärkeää niin kuin työtä olette tehneet juuri te, jotka olette niin kuin hands-on Savessa ollut tekemässä siellä näitä pilotteja, aivan niin kuin olennaiset tämän hankkeen niin kuin, testaukset ja tuotokset ja niin kuin ytimessä, että suuret kiitokset. Mun tekee mieli, Maarit, kysyä sulta sitä, että oikeastaan heti kun Tommi aloitti, niin mun teki mieli kysyä, että miten saitte tämän myytyä siellä. Ja sä sanoit, että totta kai, Maarit, teiltä oltiin silleen, että totta kai ollaan niin kuin mukana tässä. Mutta sitten samaan aikaan tiedän sen, että monessa talossa niin kuin kokemusasiantuntijuuteen liittyy paljon ehkä niin kuin tiedon puutetta ja sellaista epätietoisuutta, ja voi olla, että asenteetkin on aika erilaisia. Mitä tämä kokemusasiantuntijuus herättää ja tämmöisten niin kuin pilottien niin kuin hyödyntäminen ja ehkä sitten toisena, että miten sitä yhteistyötä voisimme saada, miten me saataisiin tämmöistä aseteilmapiiriä kaikkialle, että totta kai me halutaan hyödyntää. No te ette saa tätä meidän päällikköä täältä yhtään mihinkään. Toivottavasti me halutaan pitää se täällä. Mutta senhän se vaatii tosiaan, että miten talon johto niin kuin suhtautuu siihen. Meillä on nyt muutenkin niin silleen myötämielistä toi talon johdon suhtautuminen niin kuin tällaiseen yleensäkin vertaistukeen ja kokemusasiantuntijuuteen. Ja kun tämä ei ole nyt silleen ihan niin kuin puskista revitty juttu ja uusi asia, mikä nurkan takaa tulisi, että meillähän on niin kuin käy tuolla ulkopuolella NA-ryhmissä, AA-ryhmät käy meillä, että semmoista kosketuspintaa on jo ennestään ja sininauhan kanssa ja muuta, niin ehkä se ei silleen ole niin uusi ja ihmeellinen asia, että ehkä se oli helpompi myydä just sen takia, että on semmoista kokemusta jo entuudestaan ja hyväksi todettu. Ja sitten tietenkin se tietämys sieltä sitten, että kun päällikkö tietää, että mitä tämä tarkoittaa, niin kuin vertaistuki ja kokemusasiantuntijuus ja versus kuntoutuminen, niin kyllähän nämä kaikki oli, että mun oli suhteellisen helppo myydä tämä asia, että kysyin vaan, että onnistuuko, ja hän sanoi, että onnistuu. En voi olla mainitsematta, kun toit Maarit niin hyvin esiin sitä, että tämä niin kuin mahdollisti se, että kokemusasiantuntijuus oli jo tuttua, niin en voi olla niin kuin sanomatta sitä, että nyt kaikki kuulijat, ketkä olette siellä, niin että ymmärtää sen arvon sille, että meidän pitää tietoa viedä eteenpäin tämmöisistä toimivista käytännöistä, siitä, että kokemusasiantuntijuus on parhaimmillaan tosi vaikuttavaa ja merkityksellistä työtä siellä meidän niin kuin ammattilaisten joukossa ja rinnalla. Että jotenkin tämä tämmöinen niin kuin tiedon merkitys siinä vaikuttamistyössä myös, mitä tässä hankkeessa on haluttu ja pyritty tekemään, nimenomaan niin kuin on pyritty vaikuttamaan asioihin, niin tämä oli jotenkin semmoinen merkityksellinen nosto. Ja sitten haluan vielä sen kommentoida myös, että tiedostetaan hyvin, että kokemusasiantuntijuus ei ole uusi avaus, tiedostetaan sen hyödyt ja sen vuoksi nimenomaan haluttiin lähteä pilotoimaan tämmöistä niin kuin verkkotoimintaa, jotta se olisi saavutettavissa toivottavasti jonain päivänä kaikille, jotka suorittavat tuomiotaan vankilassa, jotta se kokemusääni tavoittaisi jokaisen äärelle niin kuin haluaa ja kokee, niin kuin, että siitä voisi olla hyötyä. Podcastit voi olla yksi keino siihen, verkkovälitteinen ohjaus voi olla toinen keino siihen. Niin kuin tämmöisiä esimerkkejä on haluttu hankkeessa tuoda esiin, jotta tasa-arvoisuus myös niin kuin lisääntyy tuomiota suorittavien keskuudessa ja heidän kuntoutumisen tueksi. Kiitos. Kiitoksia, Katri. Tommilla on käsi pystyssä. Joo, sen halusin vielä sanoa, että tämä
tämä kokemus oli mulle siis niin kuin vuosien päihdekierteen ja rikoskierteen ja kaiken niin kuin menettämisen ja epäonnistumisen jälkeen, niin tämä oli mulle tosi merkittävä kokemus siitä, että mua kuunnellaan niin kuin, ja että mulla on merkitystä ja että henkilökunta ja vangit kuuntelee, niin se tuntui todella aivan mahtavalta. Että se on ollut iso tärkeä osa mun niin kuin itsetunnon kasvamisessa, kun mä olen tehnyt paluuta yhteiskuntaan. Kiitos Tommi, ihan valtavan tärkeä nosto. Ja mä ajattelen, että tämä alleviivaa sitä, että se, että Rikosseuraamuslaitos, vankilat avaa ovensa kokemusäänelle ja kokemusasiantuntijoille, niin on myös kriminaalipoliittinen valinta siihen, että me vahvistetaan rikollisuudesta irrottautuneiden ihmisten osallisuutta yhteiskunnassa, sitä pystyvyyden tunnetta omassa elämässä. Ihan äärimmäisen tärkeä kommentti. Kiitos Tommi. Tommi, hei, sä aloitit siinä sanomalla sillä, että vähän tuo itse jännittikin niin kuin tämän kuvion aloittaminen, niin minua kiinnostaisi niin kuin kysyä sitä, että miten sä käsittelit sitä sun jännitystä, tai miten sä nyt, jos joku toinen kokemusasiantuntija ryhtyy samaan hommaan ja miettii niitä samoja, että jutteliko sä Maaritin kanssa vai hankekollegan kanssa vai yksinä? No keskusteleminen yleensä, että mä tein noita kaikkia. Ja sitten kun teki niitä valmistautumisia, niin sehän siihen auttoi. Hienoa. Hei, sä Tommi toitkin aika paljon esiin tätä niin kuin luottamuksen rakentamista, ja te molemmat toitte esiin näitä asioita, mitkä siinä varmasti sitä niin kuin edesauttoi, tämä avoimuus ja rehellisyys myös sit, niin kuin omasta tilanteesta ja itsestä kertominen ja semmoinen aito heittäytyminen ja niihin tilanteisiin niin kuin pureutuminen, mutta miten tämä verkossa toimiminen, herättikö tämä jotakin epäluuloja tai erityisiä haasteita niin kuin siihen luottamuksen rakentumiseen sen mustien palleroiden, eikö miten te kuvasitte siinä ruudulla lisäksi, mutta oliko siinä jotain semmoista erityistä, mitä voisitte vielä mainita? No mitä nyt kyselin tästä just siitä luottamusasiasta, että oliko siinä mitään, niin he sanoivat, että ei he kyllä ollut yhtään ainakaan sellainen olo, että ketään kuuntelisi. Että sen puoleen ei ollut niin kuin se luottamuksen kanssa mitään ongelmaa, että ainoa oli tämä, että mitä me höpötellään sitten Tommin kanssa. Niin ei siinä oikeastaan tullut niin kuin mitään muuta, ja vaikka heillä oli ne ennakkoasenteet semmoiset, että saako luottamusta syntymään, jos sä juttelet jonkun pään kanssa niin kuin ruudulla, niin kyllä jokainen sanoi, että ei heillä ollut siinä mitään. Että se lähti melkein ensimmäisestä kerrasta, jollei sitten viimeistään toisesta kerrasta niin kuin liikkeelle. Ja siinä on varmaan toi Tommin persona ja just se, mitä hän niin kuin itse kertoo ja näyttää sen, että häntäkin jännittää. Se niin kuin kaikki yhdessä varmaan sit avasi kyllä näille sen luottamuksen, että ei sen suhteen ollut kyllä mitään ongelmia. Hienoa, kiitoksia. Sitten siirrytään varmaan Hämeenlinnan pilottiin. Olkaatten hyvät. Kiitos. Hei ja tervetuloa munkin puolesta tähän webinaariin. Mä oon siis Tikin Tuula ja mä oon ollut tässä kokemusasiantuntijat hankkeessa alusta lähtien mukana työelämävalmentajana. Ja sitten mulla on ollut niin kuin digiohjaaja meillä valovalmennuksen puolella. Me ollaan niin kuin valovalmennuksesta, niin digiohjaajana työparina ja niin, ja Laurean kanssa ollaan tehty tiivistä yhteistyötä. Ja se, että mä viittasin aiemmin, Karoliina, niin oli se, että mä ajattelin sitä, että kun sä sanoit tämän hankkeen puolesta, että lähti sitten alkuvaiheessa ei vielä toteutettu näitä pilotteja eikä muutakaan, niin itse näkisi, että aikamoinen harppaus hankkeessa tapahtui siinä vaiheessa, kun sain meidän esimiehelle puhuttua sen, että me saataisiin kokemusasiantuntija tähän työpariksi, koska se, että mulla oli ammattilainen työparina, mikä oli ihan huippupersona, ei mitään pahaa sanottavaa, mutta se, että digiohjaus ja sitten ammattilainen, niin se oli aika iso mörkö sitten taas rikos- ja päihdetaustaisille, että se pelkkä digi on jo se mörkö, ja sitten kun siihen tulee vielä ammattilainen kertomaan siitä digistä, niin se lähti ihan tosi nihkeästi liikenteeseen, ja sitten kun saatiin se kokemusasiantuntija työpariksi,
tai sain, niin tämä hankehan lähti liitoon ja sen jälkeen ollaan tehty pilottia pilotin perään ja monenmoista. Mutta jes, mä oon koulutukselta itse sosionomi ja positiivisen psykologian asiantuntija ja ratkaisukeskeinen valmentaja ja mulla on itselläkin paljon erilaista kokemusosaamista. Ja tällä hetkellä mä opiskelen ylemmän ammattikorkeakoulun tutkintoa. Ja me tosissaan tehtiin tuonne Hämeenlinnan vankilaan. Se on tämä älyvankila, mistä Juhakin mainitsi. Niin tehtiin sinne tällaista ryhmävalmennuspilottia Tommin kanssa. Me lähdettiin rakentaa tosissaan aika lyhyellä varoajalla tätä pilottia tai vasta viime keväänä ja meillä oli kuitenkin hanke nyt elokuussa loppumassa, mutta onneksi Hämeenlinnan vankilassa, niin kuin täällä on tullut esille, että vankilan johto pitäisi olla myöntämielinen, on ihan huippuvankilan johtaja Anni Karnaranta, niin oli tosissaan tähän heti myönteinen. Käytiin siellä vierailemassa ja suunniteltiin sitten jonkunlaista yhteistyötä ja siitä sitten rakentui tällainen ryhmävalmennus. Ja vankilan kanssa tosissaan sujuu se yhteistyö tosi helposti. Ja tämän valmennuksen tarkoituksena oli herätellä vankeja siihen, että miten ne vois hyödyntää sitä vankeusaikaansa ja kuinka he vois käyttää sitä niin kuin hyödyksi. Ja me tehtiin tämä pilotti tulo-osastolle ja sen takia lähdettiin tällä agendalla liikenteeseen. Eli me tavattiin ne vangit Teamsissa ja vangit kokoontui siellä sitten niin kuin huoneeseen, jossa oli sit vankilan työntekijä mukana. Ja sitten ne otti yhteyttä muuhun ja Tommiin. Ja tällaiseen ratkaisuun me päädyttiin siksi, koska meillä olisi mennyt niihin turvaselvityksiin niin kauan aikaa, niin sitten oli helpompi, kun siinä oli vankilan työntekijä koko aika mukana siinä tapaamisissa. Ja itse pidin ainakin sitä, että oli hyvä, että vankilan henkilökunta oli paikalla, että sitten taas pystyi heti kysymään siinä, kun ei itse tiennyt, miten ne asiat siellä vankilassa toimii, niin pystyi reaaliaikaisesti kysymään sitä, että miten vaikka siihen opinto-ohjaajaa saa yhteyttä, missä vaiheessa tuomio kannattaa ottaa, että voiko siihen heti kun tulee vankilaan niin ottaa yhteyttä ja missä vaiheessa kannattaa rakentaa, että sieltä sai sen faktan sitten heti reaaliajassa. Palautteessa tuli kuitenkin esiin, että vangeilla on ne sellipäätteet siellä jokaisella, niin ne olisi toivonut, että ne olisi pystynyt niin kuin osallistumaan niihin ryhmiin niin kuin sellipäätteillä, mikä nyt tässä pilotissa ei ollut mahdollista. Ja he toivoivat sitä, että sen kautta he olisivat oppineet niin kuin myös käyttämään niitä sellipäätteitä. Mutta muutenhan se valmennus palautteen mukaan koettiin niin kuin hyväksi. Siitä oli toivetta, että meillä olisi ensimmäisessä tapaamisessa 3 vankia, että niitä vankeja olisi ollut enemmän. Ja me lähdettiin tosissaan rakentaa tätä valmennusmallia Tommin kanssa positiivisen psykologian viitekehyksestä. Mun mielestä se positiivinen psykologia sopi tähän sen takia, koska se keskittyy siihen ihmisten hyvinvointiin, vahvuuksiin, voimavaroihin ja sitten näiden vahvistamiseen, niin kuin Tommin puheenvuorosta kuultiin, että siellä on nostettu niitä vahvuuksia ja voimavaroja esiin myös siellä yksilötapaamisissa. Tässä aiemmin, että puhuttiin tässä työparimallissa, niin mekin käytettiin Tommin kanssa tässä työparimallia, mikä mun mielestä on tällaisessa ollut koko aikana, mitä me ollaan tehty kaikki tässä hankkeessa työparimallilla, niin on ollut niin kuin tosi hyvä ja se perustuu niin kuin siihen jaettuun asiantuntijuuteen, jossa on niin kuin koulutettu kokemusasiantuntija ja sit sosiaalialan ammattilainen toimii sille tasavertaisesti
ja hyödyntää toisten vahvuuksia ja osaamista. Ja ennen Tommia meillä oli siinä videotervehdyksen tehnyt Tepi mun kollegana, ja mun mielestä molempien kanssa me ollaan onnistuttu tässä työparimallissa ihan tosi hyvin. No mitä sitten tuossa työparimallissa, niin kokemusasiantuntija pystyy antaa niin kuin panoksena. Se on häpeän käsittely esimerkiksi, koska hän on kokenut samankaltaista häpeää silloin omissa kokemuksissaan, stigman vähentämistä, koska hän on kuitenkin työelämässä siinä kokemuksineen, ajattelutavan ja asennemuutoksen sanoittamista. Kokemusasiantuntija osaa nähdä kuitenkin, että missä kohtaa ollaan siinä toipumispolussa oman kokemuksensa kautta, mitä tunteita se tuottaa ja muuta tällaista. Sitten toivoa kokemusasiantuntija luo omalla esimerkillään ja uskottavuutta. Hän tuo sillä, että on selvinnyt siitä samankaltaisesta tilanteesta. Sitten taas ammattilainen tuo siihen työparimalliin tutkimustietoa ja hänellä on ne teoriat hallussa ja tietää pääpiirteittäin, kuinka asiat toipumisen polulla menee. Ja ammattilaisella on myös tietotaito niistä palveluista ja niihin ohjaamisesta ja on se menetelmäosaaminen. Ja oikea-aikaisuudella tarkoitan tässä sitä, että ammattilaisella on myös ymmärrys siitä, minkälaista tukea voisi tarvita missäkin kohtaa. Ja mä uskon, että me oltiin kuitenkin Tommin kanssa tässä pilotissa niin ihan hyviä sillanrakentajia, niin kuin Tommi oli siellä käyrässäkin. Ja se olisi mun mielestä hyvä työmuoto jatkossakin vankilassa, kun ulkopuolinen taho kohtaa vangin ja lähtee hänen kanssaan työstää asioita kimpassa tai kokemusasiantuntijan kanssa kimpassa, niin se luottamus syntyy paljon helpommin kuin sitten taas versus vankilahenkilökunnan kanssa. Ja sitten me nostettiin siellä valmennuksessa myös esiin sitä, että se oma käytös siellä vankilassa myös määrittelee tosi paljon sitä, miten asiat siellä sujuu. Ettei siellä kannata työntekijöille kiukutella, että siellä kuitenkin se metsä vastaa niin kuin sinne huudetaan ja että kannattaa löytää niitä muunlaisia purkukeinoja sille pahalle ololle ja tuotiin esiin, että ne työntekijät siellä ei ole niin kuin syyllisiä siihen tuomioon, että sillä saa edistettyä, kun käyttäytyy hyvin, niin paljon sitä omanlaista kuntoutuspolkua, mitä haluaa. Sitten tällä valmennus on mun mielestä ihan tosi hyvä alkusysäys siihen itsensä kehittämiseen, että tukemaan sitä desistanssia. Eli juuri sitä rikollisuudesta irrottautumisen prosessiin. Kokemusasiantuntijan tuoma toivo ja esimerkki tuo tosi hyvin uskoa siihen toipumiseen. Ja sitten me kyseltiin myös palautteessa, että missä vaiheessa tällainen valmennus olisi niin kuin hyvä olla tuomiolla. Ja kaikki vastasivat, että alkutuomiossa se on hyvin motivoi sitä, että herättelee sitä muutosprosessia. Mutta me kun Tommin kanssa puhuttiin, niin kyllä me tultiin vähän siihen tulokseen, että tällainen valmennus voisi olla ihan missä vaiheessa vaan tuomioon. Siinä alkutuomiossa herättelemässä ja keskivaiheilla tukemassa ja sitten loppuvaiheella vahvistamassa sitä desistanssia. Siinähän se sitten varmaan voi antaa kysymyksiä.
Kiitoksia Tuula. Mä kysyn ensimmäisen kysymyksen, sit kun muut vielä miettii, niin yhtä varmasti kun desistanssi-käsite esiintyy aina, kun puhutaan Rise-taustaisista kokemusasiantuntijoista, niin minusta tuntuu myös tämä sillanrakentajat-käsite esiintyy. Niin mitä kaikkea tämä sillanrakentajat tarkoittaa? Siinä pystyy olla vähän niin kuin semmoinen tulkki. Sano vaan, joo, sun piti varmaan sanoa. Siinä pystyy ihan olemaan sama vähän. kumpi tähän vastaan. Joo, hyvin sanottu, että sellainen tulkki, mutta mun mielestä myös se tavallaan, että madaltaa sitä kynnystä siihen, ottaa siihen työntekijää yhteyttä. Et se on mun mielestä tärkeää, ja sen takia me puhuttiin Tommin kanssa siitä paljon, että siellä ei ole mikään helppo mennä välttämättä puhua työntekijöille ja uskoutumaan, niin me haluttiin kuitenkin rohkaista sitä, että eihän ne asiat muuten siellä hoidu, jos ei me puhumaan. Kyllä. Joo, ja itse allekirjoitan tämä sillanrakentajat aivan ehdottomasti. Ja toisessa hankkeessa, jossa tein tutkimusta liittyen tähän ihmiset, jotka olisivat työskennellyt kokemusasiantuntijoiden kanssa, niin minusta tuntuu, että aivan kaikki käyttivät tätä sillanrakentajat-sanaa. Että varmasti erittäin hyvin kuvaava. Niin sitten mennään varmaan seuraavaan diaan eteenpäin. Mahdollisuuksia vielä kohti loppukeskustelua. Voisi sanoa varmaankin näin, että tämä verkkovälitteisyys, digin hyödyntäminen mahdollistaa tämmöisiä kustannustehokkaita ja ehkä monella tavalla tasa-arvoisempiakin kuntoutumista tukevia palveluita ihan valtakunnallisesti. Ja näiden pilottien runkoja voisi varmaan hyödyntää järjestöjen kanssa tehtävässä yhteistyössä. Mitäs muuta teille tulisi mieleen? Se, kun joku vanki näkee kokemusasiantuntijan toimivan henkilökunnan kanssa, niin se on varmasti tärkeää nähtävää siinä, että pystyy ruveta luottaa myös itsekin, kun näkee, että toinen entinen hörhö siinä niin kuin luottaa ja keskustelee ihan normaalisti henkilökunnan kanssa ja tekee yhteistyötä, niin se on varmasti tärkeää nähtävää siinä. Kyllä. Yhtä opinnäytetyötä, mitä ohjasin tässä hiljattain, se valmistui, niin siinä yhteiskehittämisen keinoin kokemusasiantuntijuutta ja vertaisuutta tarkasteltiin. Ja yksi aivan niin kuin timanttinen innovaatio, mikä siitä syntyi Vantaan ja Keravan hyvinvointialueelle, oli tämmöinen, että palvelulähetteeseen tuli tämmöinen täppäruutuun mahdollisuus niin kuin halukkuudesta kokemusasiantuntijuuden hyödyntämiseen. Että olisi ihanaa, jos tämmöinen olisi myös Rise-puolella käytössä. Ja en voi olla jatkamatta, että taas sinne kaikille kuulijoille sitä viestiä ja terveisiä, että kun kohtaatte ihmisiä missä tilanteessa tahansa ja tulee nämä aiheet puheeksi, niin jotenkin haastaa siihen meidän palveluita, että kysyttäisiin nimenomaan sitä, että onko täällä palvelusta kokemusasiantuntijaa tavattavissa, ja näin me tuodaan taas sitä tarvetta esiin ja sitä tietoisuutta vahvistetaan siitä, että se voisi olla aika tarpeellinen palvelu. Ja en voi olla myöskään kommentoimatta tätä Hämeenlinna-pilottia, miten niin kuin loistava ajatus siitä, että jo heti siinä tulovaiheessa tarjotaan sitä tukea, näkemystä, esimerkkiä siitä, luodaan sitä toivoa sinne näille tulo-osaston ihmisille, että näistä tilanteista on muutkin ihmiset selvinneet ja tulevaisuutta voi olla edessä ihan toisen näköisenä, mitä se tällä hetkellä on. Ja tosiaan, niin kuin tuossa toitte esiin, että tärkeää olisi, että sitä olisi joka vaiheessa, mutta jotenkin minusta tämä alkuvaihekin on hirveän arvokas nimenomaan myös siitä näkökulmasta, että sen vankeusajan voi käyttää mahdollisimman hyvin itselleen hyödyksi. Et kiitos Tuula ja Tommi teille myös tästä työstä ihan valtavan paljon. Kyllä. Ja seuraava diakin taitaa olla kiitoksia. Aivan, kiitoksia teille osallistumisesta. Ja meidän hankkeen verkkosivuilta
löytyy paljon lisää tietoa. Sinne ollaan koottu materiaalia, artikkeleita, podcasteja ja sitä kautta pääsee myös hankkeen YouTube-kanavalla, josta löytyy videomateriaalia sitten. Ja jos tulee jotain kysymyksiä, niin saa laittaa myöskin sähköpostilla tulemaan perään kelle tahansa meistä varmasti, jotka tänään tässä ollaan oltu äänessä. Tuolta meidän verkkosivuilta löytyy meidän yhteystietoja. Jos ei jonkun löydy, niin välitetään sitten oikeat tiedot. Suuri kiitos, kun olit mukana levittämässä tietoa näistä piloteista sitten mahdollisesti myöskin omissa verkostoissasi eteenpäin. Ihanaa elokuun jatkoa ja tsemppiä syksyyn ja arkeen